Ensinnäkin suuret kiitokset, kun kutsuitte tänne puhumaan. Mä aina mielelläni puhun talousosaamisesta ja olen tässä vielä osittain sairaslomalla, mutta vaikka käsi ei toimi, niin onneksi vielä suu ja pää toimii jotenkin. Ja mun tarkoitus olisi nyt teille vähän kertoa siitä ensinnäkin, että mitä talousosaaminen on, mitä se erityisesti on niin kuin, Suomen Pankin, Keskuspankin näkökulmasta, ja sitten kerron vähän sitten tästä meidän talousosaamisen strategiasta, mikä nyt on meillä ensimmäinen laatuaan aloitettu. Ja oikein mielellään sitten vastaan kysymyksiin sitten tämän alustuksen jälkeen. No, lähdetään ehkä sitten ihan muinaisista roomalaisista, että ja nyt varmaankin se slaidi vaihtuu, eikö vaan? Vaihtuu. Hyvä. Elikkä talous kuuluu meidän kaikkien ihmisten elämään. Sen merkitys vaihtelee eri elämänvaiheissa, eri elämänalueilla, mutta siinä on paljon erilaisia niin kuin päätöksiä, mitä tehdään lyhyellä aikavälillä, pitkällä aikavälillä, erilaisia valintoja liittyen ostamiseen, erilaisiin hankintoihin, luotonottamiseen, säästämiseen ja sijoittamiseen. Ja tärkeää olisi, mitä me täällä Keskuspankissa korostetaan erityisesti, että ihmiset kuitenkin ymmärtäisivät ja olisi aktiivisia seuraamaan myös ainakin jossain määrin sitä, mitä siellä kansantaloudessa tapahtuu. Ja se, mikä on erityisen tärkeää, kun meillä muuttuu koko ajan tämä talouden toimintaympäristö, niin ymmärtäisi niiden merkityksen sitten erityisesti omassa taloudessaan. Me eletään globaaleilla markkinoilla, kun ihmiset toimii internetissä, verkossa, niin heillä on periaatteessa niin kuin kaikki mahdollisuudet on käytettävissään. Sitten tietenkin digitalisaatio on yksi sellainen, mikä on muuttanut niin kuin monenlaista on kaupankäyntiä, ostosten tekemistä, mutta sitten myös esimerkiksi pankkiasiointia, säästämistä, sijoittamista, niiden päivittäisten raha-asioiden hoitoa. Kaiken tämän, niin kuin tämän hallinta. Sittenhän mehän elettiin pitkään nollakorkoaikaa ja nyt korot yllättäen lähtivät nousuun, ovat menneet sinne normaalitasolle, niin tavallaan semmoisenkin ymmärtäminen sitten, että mitä se tarkoittaa. Aika monet ihmiset, varsinkin sellaiset, meillä oli paljon tällaisia nuoria aikuisia, jotka ei koskaan niin kuin elänytkään sitä aikaa, että lainasta olisi joutunut maksaa korkoa näistä normaalista pankkilainoista. Ja tavallaan niin kuin se, että pitää oikeasti ymmärtää, että talous voi muuttua ja erilaiset niin kuin, kehityskulut sitten niin kuin, sekä niin kuin globaaleilla markkinoilla että myös sitten niillä kansallisilla markkinoilla voi niin kuin vaikuttaa siihen, että korkotaso voi lähteä joko ylös tai alaspäin. Ja sitten yksi, mikä on tärkeä tekijä myös on se, että meillähän suomalaisethan luottaa tosi kovasti instituutioihin, ja meillä pankki on ollut myös sellainen niin kuin instituutio, johon ollaan luotettu aika pitkään, mutta nythän meillä on markkinoille tullut tällaisia uusia luotontarjoajia, jotka ei olekaan ehkä niin rehellisiä siinä omassa liiketoiminnassaan, tai he tavoittelevat niin kuin niitä voittoja omassa liiketoiminnassaan sitten sellaisella kyseenalaisella tavalla, joka ei ole välttämättä sitten edullista sitten aina sille itse yksittäiselle ihmiselle. Eli sekin meidän pitää niin kuin kaikkien ihmisten ymmärtää, että nämä uudet, millä ehdoilla esimerkiksi niitä perinteisen pankkisektorin ulkopuolisia luottoja tarjotaan ja mitä kaikkea, mihin kaikkeen ihminen sitoutuu sitten, jos ottaa tällaisen jonkun rahoitusyhtiön tarjoaman luoton. No, tämä on semmoinen kuvio, mitä me esitellään paljon täällä meidän Suomen Pankin rahamuseossa. Ja tässä on niinku tärkeää oikeasti sekin niinku hahmottaa, että minkälainen niinku rooli ja asema kotitalouksilla on tässä kansantalouden kokonaiskuvassa. Ja meillähän tavallaan niinku suomalaiset kotitaloudet. Kotitalous on se yksikkö, joka syö samalta jääkaapilta, eli kotitaloudessa voi olla yksi henkilö tai kaksi tai kolme tai enemmän. Näitä kotitalouksia on Suomessa 2,7 miljoonaa ja sen takia sitten tuossa alussa, kun puhuin siitä, että niitä tehdään niitä erilaisia
päätöksiä ja valintoja erilaiseen niin kuin rahan käyttöön liittyen, niin ne päätökset ja valinnat, mitä kotitalot tekee, niin ne ei ole ihan vähäpätöisiä, vaan niillä on oikeastaan niin kuin vaikutuksia kaikkiin näihin muihin kansantalouden sektoreihin, finanssisektoriin, yrityksiin ja sitten tänne julkiseen sektoriin. Ja näiden kaikkien välillä kulkee paljon erilaisia virtoja, ja en nyt käy tässä näitä kaikkia läpi, mutta tavallaan niin kuin tämänkin tämän niin kuin peruskuvan hahmottaminen, että mikä oikeasti niin kuin ne kotitaloudet siellä, niin kuin millä tavalla ne liittyy sitten näihin muiden sektoreiden toimintaan, ja miten oikeasti kotitaloudet voi vaikuttaa sitten myös niiden muiden sektoreiden toimintaan. Ja se, mikä on myös tärkeää muistaa tässä, että meidän bruttokansantuotteesta, mikä on siis tämä meidän kansakunnan kokonaistuotanto, niin siitä puolet on kotitalouksien kulutusta. Eli se oikeasti niin kuin määrittelee aika pitkälle myös se, että kuinka paljon kotitaloudet pistää rahaa erilaisiin tavaroihin ja palveluihin, niin se määrittelee myös sitä sitten, että miten meidän talous makaa. No sitten jos mennään taas tänne niin kuin keskuspankin puolelle, niin miksi keskuspankki on kiinnostunut talousosaamista, niin meille se on tärkeää erityisesti niin kuin rahoitusvakauden kannalta. Eli siinä sitten ihan mennään aivan niin kuin sille konkreettiselle toiminnan tasolle. Eli me halutaan, että ihmiset ymmärtää talousasioita, hallitsee omat taloutensa. Ja sieltä lähdetään sitten semmoiset yksittäiset alueet, kun ymmärtää, mikä on säästämisen merkitys, mihin me tarvitaan säästöä, eli tämä talouden varautuminen. Sitten myös ymmärretään sijoitusta ja mitä riskejä siihen liittyy, miksi se pitää olla pitkäjänteistä, jotta se olisi tuottavaa. Ja sitten kolmantena tärkeänä on sitten tämä ylivelkaantumisen välttäminen. Ja nyt tuossa jo edellä kävi ilmi, kun me eletään globaalissa taloudessa ja monet meidän niin kuin palvelut ja käytännöt on digitalisoituneet, niin me tarvitaankin kansalaisten keskuudessa ihan uudenlaista talousosaamista, ja voidaan puhua tällaista digitaalista talousosaamisesta, johon tuleekin paljon sitten kaikkea niin kuin muuta osaamista myös kuin sitä perinteistä talousosaamista. Eli meidän pitää sitten hallita se digitaalinen toimintaympäristö ja ymmärtää, mitä riskejä sinne esimerkiksi sisältyy. Ja se, että kun kansalaisten talousosaaminen on hyvällä tasolla, niin se tuottaa sitten hyvinvointia sekä yksittäisille kansalaisille että myös koko kansantalouteen. Ja tavallaan tämä on sellainen niin kuin kanssa niin kuin mielenkiintoinen niin kuin ottaa esille, että se, että jos kotitaloudet velkaantuu liikaa ja maksuhäiriöt tulee heille ongelmaksi, niin se pitkässä juoksussa niin se aiheuttaa ongelmia sekä niille yksittäisille henkilöille, mutta sitten koko kansantaloudelle. Ja tässä on tämmöinen niin kuin hyvin vaarallinen kehityskulku, että jos sitten me joudutaan tilanteeseen, jossa talouskasvu hidastuu tai korot lähtee nousuun, eli oikeastaan se tilanne, missä me ollaan juuri nyt, niin kotitalouksien velanhoito voi vaikeutua. Siitä johtuu, tai siis seuraa taas sitten se, että ihmiset supistaa sitä kulutustaan, käyttää sitä rahaa vaan pakollisiin menoihin. Sitten kun kulutusta supistetaan, niin se aiheuttaa sitten ongelmia niille yrityksille, jotka tarjoavat erilaisia tavaroita ja palveluita. Ja niiden sitten se toiminta sitten niin kuin heikkenee, niille voi aiheutua tästä maksuvaikeuksia, jotka sitten taas niin kuin heijastuu pankkien toimintaan. Ja tämä on tällainen tärkeä olennainen kehityskulku myös ymmärtää, että tällä voi olla todellakin niin kuin suuria vaikutuksia. Ja niin kuin tuossa jo alussa toin ilmi, niin talousosaaminen on sitä arjen rahankäyttöä, mutta sitten siinä on erilaisia niin kuin rahankäytön alueita, säästämistä, vakuuttamista, taloudellista suunnittelua ja varautumista, erilaisia isoja hankintoja, velanottoa, sijoittamista ja omistamista. Ja talousosaaminen koskee ihan kaikkia, ihan vauvasta vaariin, niin kuin tuo kuva osoittaa. No, miksi talousosaaminen on sitten tärkeä? Ja itse haluaisin tarkastella tätä nimenomaan sitten
siltä kannalta, että se tuo meille tällaista niin kuin taloudellista vahvuutta, että me pystytään selviytymään erilaisista muutostilanteista meidän elämässämme ja just sen hyvinvoinnin toteutumisen kannalta. Talousosaaminen tarkoittaa myös niin kuin sitä, että me osataan niin kuin oma-aloitteisesti toimia sitten niin kuin, niiden omien, ei odoteta, että joku muu hoitaa sitä meidän taloutta, vaan että otetaan sitten niin kuin se talous itsenäisesti haltuun. Ollaan itse varmoja siitä ja tavallaan se, kun talous on kunnossa ja se talouden hallinta koetaan hoituvan hyvin, niin silloin myös se koko elämäkin koetaan olevan paremmin hallinnassa. Ja tietenkin tätä ylivelkaantumisen ehkäisyä en voi olla korostamatta liikaa, mutta sitten niin kuin koko kansantalouden tasolla niin tämä myös on tapa vähentää sitä eriarvoisuutta. No sitten mennään tällaiseen niin kuin määritelmään, eli ulkomaisessa kirjallisuudessa ja tutkimuksessa puhutaan financial literacystä, joka niin kuin ihan sanasta sanaan on niin kuin talouslukutaito, mutta me ollaan täällä Suomessa puhuttu talousosaamisesta. Ja se, mikä on niin kuin tärkeä, tässä ei mennä sen pidemmälle ehkä tähän, mutta mikä on tärkeä muistaa, että talousosaaminen ei ole pelkästään sitä, että tiedetään jotakin, että ymmärretään vaikka käsitteitä ja ymmärretään riskejä, vaan se talousosaaminen tulee ilmi sen taloudellisen toiminnan käyttäytymisen kautta. Ja kolmas, mikä on tärkeä osa-alue tässä, että ne asenteet, eli että ihmisillä on riittävästi motivaatiota ja itseluottamusta löytää, ymmärtää ja arvioida sitä taloudellista tietoa, eli käyttää sitten hyväkseen päätöksenteossa kaikkea sitä tietoa, mikä on olemassa. Ja tärkeää tietenkin, kun tietoa on tällä hetkellä valtava määrä saatavilla, niin ymmärtää myös sitten niin kuin sen, mikä on oikeaa tietoa, mikä on väärää tietoa, mikä on sitä luotettavaa tietoa. Ja näitä kaikkia osa-alueita tarvitaan niiden hyvien perusteltujen päätösten tekemiseen ja siitä sitten koituu tämä taloudellinen hyvinvointi. No nyt tässä on ihan tuoreita tuloksia suomalaisten talousosaamisesta ja tässä nyt käy sitten esille se, että jo mitkä on niitä mahdollisia niin kuin väestöryhmiä, joiden talousosaamiseen pitää kiinnittää huomiota. Ja tämä tieteellinen artikkeli on ihan avoimesti saatavilla verkossa. Ja sitten tuossa marraskuun 20. päivä me julkistetaan täällä Suomen Pankin rahamuseossa sitten myös tällaisen kansainvälisen vertailun tulokset. Eli siinä sitten katsotaan, että miten suomalaisten talousosaaminen sitten on suhteessa muiden maiden talousosaamiseen. Ja tässä meidän uudessa tutkimuksessa niin tässä on mitattu sekä sitä taloudellista tietämystä, käyttäytymistä että niitä asenteita. Tietämyksen osalta sieltä on kysytty tällaisia muutamia taloudelliseen toimintaan liittyviä käsitteitä. Tämä tieto tämän meidän tutkimuksen mukaan niin oli parhainta tämä tietämys parhainta tällaisilla aktiivisilla työikäisillä ja sitten nuorilla aikuisilla kaikista heikointa. Naiset olivat tietämyksen alueella heikompia kuin miehet ja sitten koulutus tietenkin selitti tätä hyvää tietämystä. Ja sitten ammattiryhmistä niin yrittäjät oli niitä, joilla oli sitten parhain taloudellinen tietämys. Sitten täällä käyttäytymisen puolella siellä oikeasti kysyttiin hyvin monenlaisia tällaisia käyttäytymismuotoja lähtien sieltä talouden suunnittelusta ja hankintojen kustannusvertailun tekemiseen. Ja tämä mittari on niinku sen tyyppinen, että siellä se korkea pistemäärä tai hyvä menestyminen tässä taloudessa käyttäytymisessä niin kertoo ehkä tällaisesta konservatiivisesta ja vähän niin kuin varautuneesta käyttäytymisestä. Ja sitten nämä matalat pisteet taas niin kuin osoittaa sitten, että siellä voi olla sellaista huoletonta ja haavoittuvuutta altistavaa käyttäytymistä. Ja tässä tietysti sitten niin kuin, mielenkiintoinen tulos oli se, että tässä käyttäytymisen puolella niin sitten taas nämä nuoret aikuiset ja nämä aktiiviset työikäiset menestyvät hyvin. Ja sitten taas 50-59-vuotiaat olivat kaikista niin kuin huolettomimpia tässä käyttäytymisessään. Naisilla se tietämys oli miehiä heikompaa, mutta sitten naiset taas oli niin kuin parempia
miehiä parempia tässä. Ja tässä sitten taas koulutustaso oli yksi merkittävä selittävä tekijä ja sitten myös tämä yrittäjätausta. Asennekysymykset tässä meidän tutkimuksessa, niin siellä kysyttiin niin kuin rahankäyttöön suhtautumista. Ja tässä ihan samalla tavalla kuin tuossa käyttäytymisessä, niin se korkea pistemäärä kertoi tällaisesta konservatiivisesta suhtautumisesta rahankäyttöön ja sitten tämä matala sellaisesta huolettomasta. Ja tässä sitten niin nämä yli 70-vuotiaat olivat kaikista parhaimpia. Naiset taas pärjäsivät paremmin kuin miehet ja sitten yliopistotutkinnon suorittaneet parhaiten. Ja tässä sitten myös taas, niin kun noin ikäihmiset oli tässä hyvin, hyvin menestyivät, niin sitten myös eläkeläiset samoin. Tuossa heinäkuussa tänä vuonna niin eurobarometerin osana ja vertailtiin myös sitten eri EU-maiden talousosaamista. Ja tämä oli vähän tällainen erilainen mittaristo, mitä tuossa meidän tutkimuksessa, mutta tämä toi oikeastaan sellaisia mielenkiintoisia tuloksia, kun tässä verrattiin nyt sitten kaikkien EU-maiden talousosaamisen osioita, niin Suomi pärjäsi tosi hyvin tässä taloudessa tietämyksessä ja digitaalisten finanssipalveluiden käytössä ja sitten myös niin kuin sijoitusneuvonnan hyödyntämisessä. Mutta mä oon merkannut tähän punaisella sitten noi, missä ei oltu todellakaan hyviä, että esimerkiksi tässä taloudellisessa käyttäytymisessä, niin me oltiin ihan niin kuin EU-maiden huonoin. Eli verrattuna muihin EU-maihin, niin suomalaiset olivat hyvin niin kuin tällaisia huolettomia sitten tässä taloudellisessa käyttäytymisessään. Ja yksi, mikä oli kanssa, niin kuin missä sijoitus oli erityisen heikko, oli tällainen taloudellinen selviytymiskyky. Eli suomalaisilla on todella niin kuin heikosti niitä taloudellisia puskureita ja sen takia sitten muutenkaan ei olla niin kuin varauduttu erilaisiin niin kuin riskeihin riittävässä määrin. Ja mä oon kirjoittanut tästä blogin kesällä ja se löytyy sitten Suomen Pankin sivulta. Siinä on läpikäyty näitä tuloksia. No sitten suomalaisnuorten talousosaamista on myös tutkittu osana PISA-tutkimusta, eli PISA-tutkimus on tällainen, joka tehdään ysiluokkalaisille, ja 2018 tutkittiin myös tätä talousosaamista. Ja siinähän suomalaiset pärjäs tosi hyvin, että me oltiin jaetulla kakkossijalla 20 OECD-maan joukossa. Meillä on erittäin hyvää talousopetusta kouluissa ja se nimenomaan sitten selittää tätä hyvää osaamista. Ja suomalaisnuoret on myös kiinnostuneita raha-asioista, eli he ovat sitten niin kuin korvat höröllään, kun tätä tietoa annetaan ja sillä tavalla saavat sitten hyviä valmiuksia omaan päätöksentekoon. Mutta siellä oli monia tällaisia hyvin huolestuttavia tuloksia, mistä Suomi erosi sitten monesta muusta OECD-maasta. Tämä kiinnostus raha-asioihin oli suuri selittäjä, eli sitten jos nuori ei ollut kiinnostunut raha-asioista, niin hänellä oli heti sitten heikompaa se osaaminen. Ja tämän rahoitusjärjestelmän osallisuus on myös tärkeä tekijä, eli jos nuori tai lapsi saa jo hyvin varhain pankkikortin käyttöönsä esimerkiksi ja ryhtyy sitä käyttämään, niin se myös vaikuttaa siihen, miten hyväksi hänen talousosaamisensa sitten muotoutuu. Kotitaustalla oli suuri merkitys myös, eli matalammin koulutetut ja sitten heikommassa sosioekonomisessa asemassa olevat vanhemmat, niin heillä sitten, heidän lapsensa ja nuorensa olivat sitten myös heikompia talousosaamisessa. Ja tämä on semmoinen tärkeä viesti tietysti kouluille, että tähän pitää sitten kiinnittää huomiota ja yrittää sitten taklata nämä taustoista tulevat erot. Ja maahanmuuttajanuoret olivat meillä sitten myös kantasuomalaisia heikommassa asemassa. Mutta tämä kouluopetuksen hyvä laatu, se on tärkeä. Meillä opettajat tekevät hyvää työtä, mutta sitten meillä myös monet muut toimijat tuovat sitä ajantasaista tietoa ja opettavat niitä käytännön taitoja, mikä on nimenomaan sieltä käyttäytymisen puolella tärkeä sitten, että he pystyvät sitten niitä tuomaan sinne kouluun ja nuorille. No sitten ihan muutama sana vielä loppuun tästä talousosaamisen strategiasta, eli vuonna 2020 Suomen Pankissa tehtiin yhteistyössä
monien toimijoiden kanssa. Takuusäätiö oli myös mukana tässä. Tässä tehtiin strategiaehdotus talousosaamisesta ja se sitten me luovutimme sen oikeusministeriöön vuoden 2021 alussa. Ja sitten vuoden 2022 alusta niin hallitus perusti sitten tällaisen talousosaamisen toiminnon oikeusministeriöön ja sitten he saavat myös siihen 1 000 000 euron rahoituksen vuosittain. Ja me tiedetään, että meillä on hyvin paljon, me tehdään arvokasta työtä talousosaamisessa ja meillä on paljon toimijoita. Meillä on tällainen verkosto, jossa on reilu 80 organisaatiota ja tehdään vierailuja eri paikkoihin, järjestetään opetusta ja koulutusta, järjestetään tapaamisia, erilaisia tilaisuuksia, tehdään oppaita, tuotetaan työkaluja, pelejä, nettisivuja ja on erilaisia neuvontapalveluita. Et meillä on paljon niin kuin hienoa toimintaa ja kaikki sektorit, julkinen sektori, kolmas sektori, erilaiset järjestöt ja muut ja sitten myös yritykset osallistuu tähän toimintaan. Et meillä on hyvä tilanne Suomessa. Ja tämän talousosaamisen strategian tavoitteena on se, sen takia, että nämä kansainväliset vertailut on tärkeitä, että me oltaisiin maailman parhaita vuoteen 2030 mennessä. Ja nyt niin kuin tuo komission tutkimus osoitti, että ei me olla kaikilta osin niitä maailman parhaita vielä, että tässä on tekemistä vielä tuonne vuoteen 2030 mennessä. Tämä on semmoinen, minkä mä erityisesti niin kuin haluan teille tuoda, että meidän pitäisi oikeasti niin kuin nähdä sitten ne sellaiset tietyt niin kuin paikat, missä se talousosaaminen vahvistaminen olisi niin kuin erityisen tärkeä. Eli meillä on ihmisillä on tällaisia niin kuin toivottuja ja ennakoituja elämänmuutoksia ja sellaisia niin kuin tiettyjä niin kuin siirtymävaiheita. Eli kun perustetaan perhettä, mennään eläkkeelle, niin silloinhan ne on niitä vaiheita, jossa sekä tulot että menot siinä kotitaloudessa muuttuu ratkaisevasti, niin silloin oikeasti pitää niin kuin miettiä sitä kokonaan sitä omaa niin kuin toimintamallia siellä talouden saralla, että siinä joutuu sitten tekemään muutoksia omassa elämässä. Ja niin kuin nämä tutkimukset on osoittanut, että meillä suomalaisissa taloudellinen varautuminen on ollut tosi heikkoa, niin meidän pitäisi oikeasti sitten myös osata varautua niin kuin riskitilanteisiin, joko siellä yksilötasolla, eli vaikka jos tapahtuu parisuhteen ero tai sairastuu, jää työttömäksi, tai sitten jos kansantaloudessa tapahtuu jotakin, niin kuin nyt esimerkiksi tämä korkojen nousu tilanne. Ja sitten on tietenkin vielä kolmantena on tällaiset niin kuin taloudellisesti haavoittuvat väestöryhmät, pienituloiset, matalasti koulutetut, niin heillä ehdottomasti sitten se talousosaamisen vahvistaminen on tärkeää. Ja se, mikä olisi tärkeää, niin pitäisi tunnistaa kaikki ne otolliset tilanteet ja hetket, missä voitaisiin tuoda sitten talousasioita ihmisten eteen. Eli meillä on kaikissa niin kuin elämänvaiheissa, mietitään vaikka lapsuutta ja nuoruutta, missä lapset ja nuoret toimii, erilaiset harrastuspiirit, tietysti koulu on yksi tärkeä paikka, niin siellä on paljon sellaisia hyviä tilanteita, joissa voitaisiin oikeasti niin kuin taloudesta puhua lapsen. No, aikuisuudessa niin voisi ajatella, että on Kela voi olla sellainen paikka, jossa voidaan, siellähän nyt onkin kokeiluja olemassa ja kirjastot, työväen ja kansanopistot, erilaiset tällaiset paikat. Ja sitten niin kuin eläkeikään myös olisi niin kuin hyvä varautua, että tavallaan sitten kun tiedetään, että eläkeikä on monella tapaa sitten niin kuin uudenlainen elämänvaihe, siinä sitten tulot tietenkin niin kuin tipahtaa, niin sitten pitää myös niin kuin sopeuttaa tietenkin sitä omaa kulutusta sen mukaan. Ja tämän ihan viimeisenä sitten kerron tavallaan, että koronavuosi näytti meille niin kuin konkreettisesti sen, että tällainen yllättävä ulkoinen shokki voi ihan yhtäkkiä romuttaa sen talouden. Ja se, mitä meillä tapahtui, niin meillä monet joutuivat hyvin suuriin taloudellisiin ongelmiin, mutta sitten taas toiset, kun ei pystyneet kuluttamaan, niin heillä taas sitten niin kuin rahaa jäi niin kuin säästöön kulutettavaksi myöhemmin. Ja tämä niin kuin osoitti sen, että me tarvitaan tähän taloudelliseen varautumiseen
taloudelliseen selviytymiskykyyn, kykyyn niin kuin ihmiselle parempia valmiuksia. Ylipäätänsä niin kuin siihen oman talouden budjetointiin, menojen tärkeysjärjestykseen asettamiseen, ihan tällaisia perusjuttuja, mutta sitten myös tietysti enemmän tietoa myös säästämisestä ja sijoittamisesta. Tässä oli tämä mun esitykseni ja nyt mielelläni sitten vastaan kysymyksiin, jos niitä on. Kiitos.